Olet lämpimästi tervetullut Lähellä ihmistä, lähelle Jumalaa YouTube-kanavalle. Tällä kanavalla minä, Petri Välimäki, palvelen sinua ja kaikkia niitä ihmisiä, jotka tahtovat rakentua toisaalta Jumalan armossa ja toisaalta saada lohdutusta, rohkaisua ja tukea inhimilliseen rakentumiseen aivan aitona inhimillisenä ihmisenä. Kun sinä olet yksi heistä, niin paina sitä tilaa-nappia ja sillä tavalla saat näitä videoita aina. Kun uusia tulee, noin kerran viikossa pyrin tekemään. Otetaan tähän, ennen kuin mennään eteenpäin, yhdessä pieni rukous. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me yhdessä saamme Jeesuksen, Kristuksen, meidän vapahtajamme ja Herramme nimessä rukoilla sinua. Anna Pyhä Henkesi. Anna Jumalan rakkaudesta ja armosta tuleva parantava kosketus ja sana sinulta. Jeesuksen nimessä. Aamen. Viime kerralla ohjelmassa kysyin, miksi ihminen särkyy. Näimme hyvin koskettavalla tavalla, miten valtavan moninaisista syistä näin tapahtuu. Jossakin kommenteissa sain muun muassa kysymyksen, että mikä ihmisessä särkyy. Vastaan nyt tässä videokanavalla. Raamattu puhuu toisaalta, että sydän särkyy. Myös mieli murtuu. Elämän tilanne. Perhe voi joskus särkyä. Talous voi särkyä. Terveys, mielenterveys. Hyvin monenlaiset asiat. Jotakin menee sillä tavalla rikki, että ihminen kokee, että elämä on pysyvästi muuttunut. Hän ei koe sitä turvallisuutta, myös turvallisuuden tunne voi särkyä. Ja tämä on hyvin monipuolinen ja valtavan syvä asia. Tämän kerran kysymyksemme tähän liittyen ja suoraan jatkona tähän on, että mikä ja miten särkynyttä ihmistä voi auttaa? Olemme jälleen varsin syvän kysymyksen äärellä ja todellakin tärkeää on rukoilla. Nyt kun pysähdymme tähän tilanteeseen, että lähimmäisestä tuntuu, että ikään kuin pohja koko elämältä, joskus tuntuu todella sieltä, että pohja koko elämältä on jotenkin murtunut ja särkynyt. Ihminen kokee suurta epävarmuutta. Hän on yhtenä suurena kysymysmerkkinä. Miten tämä on edes mahdollista? Miten silloin voidaan auttaa? Ja minun täytyy tunnustaa, että kun olen ollut tuossa tilanteessa tavattoman monta kertaa, niin olen tuntenut suurta avuttomuutta. Minulla on näihin asioihin kyllä paljon koulutusta ja monen vuosikymmenen kokemusta, mutta siinä tilanteessa oikeastaan se ei auta. Jos minä alan sitä kertoa, niin se voi jopa viedä kauemmas. Silloin joudun miettimään, että mikä minä olen tässä tilanteessa. En ole siinä ensisijaisesti terapeutti tai opettaja tai en ole lääkäri, kun en kerran ole lääkäri. En edes sieluhoitaja isolla S:llä. No mitä minä sitten olen? Ihminen ihmisen vierellä. Ja ystävä, se on se juttu. Usein kun emme yritä olla jotain muuta, se apu onkin kaikkein paras. Nimittäin missä on sellainen armon ilmapiiri, sellainen tilan antamisen ilmapiiri, sellainen läsnäolon ilmapiiri,
että kaksi ihmistä aidosti uskaltaa olla todella ihmisiä. Siinä kolmas on läsnä. Ainakin silloin, kun olemme Jeesuksen nimessä koolla. Hän on luvannut olla siinä joka kerta. Ja hän on valtavan uskollinen. Siksi me tänäänkin aloimme rukoilemalla häntä. Ja hän on se varsinainen sielunhoitaja. Me olemme ihmisiä. Kun ymmärrät tämän, se on valtava vapauttavaa. Raamattu kutsuu meidät, kristityt, todellakin rakastamaan lähimmäisistämme. Se ei ole vain jollekin erityisammattilaisille, vaan se on koko Jumalan seurakunnalle annettu tehtävä. Kaikille sanotaan, tämä on minun käskyni, että te toisianne rakastatte. Ja kantakaa toistenne kuormaa, niin te täytätte Kristuksen lain. Mutta huomaa, että sinun ei tarvitse olla siinä, ei psykiatri, ei psykoterapeutti, ei jonkin erityisalan tohtori. Sinä saat olla, ystävä, ihminen ihmisen rinnalla. Ja kun sydämestäsi tahdot palvella lähimmäistäsi ja rukoilet, että Jeesus itse on siinä sinun kanssasi, saat luottaa, että hän todellakin on. Hän rakastaa sinua. Hän rakastaa sitä lähimmäistä, jota olet tukemassa. Miten me sitten heijastaisimme sitä hänen armollista välittämistään? Ihmisen on nimittäin vaikea hädässään, ainakin syvässä hädässä, usein kokea sitä. Miten me voisimme heijastaa sitä niin, että se ikään kuin täältä pään tasolta voisi tulla tänne sydämen kokemukseksi? Yksi tärkeä asia on huomata, että tuollaisessa tilanteessa, joita esimerkiksi viime kerralla kuvasimme, ihminen usein kokee tiettyä, ehkä hyvin syvääkin yhteydettömyyden tunnetta. Elämässä on perustukset sillä tavalla murtunut, että hän kokee suurta turvattomuutta. Ja samalla tuntuu siltä, että kukaan ei ymmärrä. Olen tässä ahdingossa aivan yksin. Muistat ehkä, miten Betesdan lammikon mies sanoi Jeesukselle, Herra, minulla ei ole ketään. Tosiasia on, että on yksi, joka ymmärtää häntä. Vaikka ihmisestä tuntuisi, että ei kerta kaikkiaan kukaan ymmärrä, niin ystävä, vapahtaja ymmärtää. Hän ymmärtää sinua. Hän ymmärtää sitä lähimmäistä, jota olemme tukemassa. Mutta voidakseen kokea sitä, muutakin kuin pään tietona, niin ihminen tarvitsee toisen ihmisen, jonka kautta hän saa tuntea sen, että se ei ole vain teoria, vaan joku todella kuulee minua ja välittää siitä, mitä minä tunnen ja koen. Sellaisessa tilanteessa meidän sanamme, meidän teoriamme, meidän tietämisemme, tittelimme tai mitkään sellaiset asiat eivät ole niin tärkeitä, vaan se, että ihminen vastaanotetaan, häntä varten ollaan läsnä, häntä pysähdytään kuuntelemaan. Meidän sanomistemme sijaan tärkeää on se, mitä hän kertoo, mitä hän on kokenut, miten hän sen tuntee, mitä se hänelle merkitsee. Me pysähdymme olemaan häntä varten. Hän saa itkeä, hän saa surra, hän saa kysyä miksi vaikka kuinka monta kertaa ja syvän kivun kanssa. Ja me tiedämme, että Jumalan rakkaus hyvin kestää kaikki nuo aidot, kipeät miksi-kysymykset. Me tiedämme sen esimerkiksi Jobin esimerkistä. Hyvin voimakkaasta sellaisesta. Jumalan armo, Jumalan rakkaus kestää hyvin.
Meillä on vähän treenaamista siinä, että mekin kestämme. Mutta sitä voi ystävä oppia. Se tarkoittaa siis sitä, että ihminen saa tulla aivan sellaisenaan, sinä ihmisenä, joka hän on, sen kokemuksen kautta ja niiden tunteiden kanssa, jotka on hänelle totta. Ja hän huomaa, että hän ei olekaan aivan yksin. Joku tosiaan kuulee. Ja ainakin pisaran verran tuntuu siltä, että ehkä hän tosiaan ymmärtää jotain siitä, mitä minä koen. No, realismia on se, että silloin kun ihminen on kokenut jotain tavattoman kovaa, vaikeaa, elämä on mennyt rikki, hän on syvässä kriisissä, niin on totta, että toipumisen matka on usein pitkä. Se on monipuolinen ja usein tarvitaan monenlaista apua. Toisinaan tarvitaan hyvin vahvaa ammatillista apua. Ja matkan varrella tässä me tulemme sitä prosessia askel askeleelta tällä kanavalla, jos Jumala suo, niin opettelemaan yhdessä. Ja sittenkin siinä ensivaiheessa usein erityisen tärkeää on se, että hän tulee niin kuin kohdatuksi, hän huomaa, että hänellä on lupa olla olemassa. Syntyy yhteys aidolla tasolla. Alussa ei tarvita mitään muuta. Ollaan läsnä häntä varten. Usein meillä on liian suuri tarve kertoa tärkeitä asioita ja ikään kuin rohkaista ja vahvistaa ja sanoa kaikenlaisia sanoja. Kun me yritämme sitä, niin hän itse asiassa tulee aina keskeytetyksi. Ja se on vähän niin kuin olisi pimeässä huoneessa ja kaikki tulee sanomaan, kato nyt kun tuolla on valoa. Ja vaikka hän kuinka yrittää, niin hän ei pysty näkemään sitä. Lopulta joku tulee sinne hänen pimeään huoneeseensa ja sanoo, että mä oon täällä sun kanssa. Eikä ainoastaan sano, vaan sen myös kokee. Kuuntelee, on läsnä, antaa hänelle tilaa. Jos hän ei pysty puhumaan, niin antaa hänelle aikaa. Me emme pysty tähän täydellisesti, mutta jokainen pieni pisara sitä aitoa yhteyttä pitää sisällään valtavan toivon voiman. Ja se toivo pitää sisällään myös se heijastaa sitä Jumalan armahtavaa rakkautta, alkukielellä agape, joka todella rakastaa ihmisetä sellaisena kuin hän on. Sen tähden Jeesus tuli tähän maailmaan ja Raamattu kertoo tästä hyvästä paimenesta, tai oikeastaan hän itse kertoo näin. Näin sanoo Herra Jumala. Minä etsin itse lampaani ja pidän niistä huolen. Niin kuin paimen pitää huolta lampaistaan, kun ne ovat hajaantuneet hänen ympäriltään, niin minä huolehdin lampaistani ja haen ne turvaan kaikkialta, minne ne sumuisena ja synkkänä päivänä ovat kaikonneet. Kadonneet minä tahdon etsiä, eksyneet tuoda takaisin, haavoittuneet sitoa, heikkoja vahvistaa. Minä sidon murtuneen jalan, minä hoivaan uupunutta. Tämä on Jumalan sana ja me näemme, että hän varmuudella välittää. Sen tähden Jeesus kuoli ristillä, että me voimme saada kaikki syntimme anteeksi ja tulla täysin armahdetuksi, rakastetuksi, hyväksytyksi. Ja sellaisella rakkaudella Jumala rakastaa sinua ja sitä lähimmäistä, jota olemme palvelemassa. Mutta voidakseen tuntea ja kokea sitä, ihminen tarvitsee usein toisen ihmisen, jonka kautta hän saa kokea sen. Että se on totta eikä teoriaa. Sen tähden meille annettiin paitsi tehtävä kertoa evankeliumia, niin myös rakastaa. Ne kaksi kuuluvat yhteen. Sen tähden me saadaan myös nyt tässä hetkessä yhdessä käydä rukoilleen Jumalan rakastavien kasvojen eteen. Ja sinulle, jonka elämäntilanne on hyvin kipeä, oli se tuntuu sen miten vaikealta tahansa,
niin Jumala rakastaa sinua. Rukoillaan nyt yhdessä, että tämä hyvä paimen, Jeesus Kristus, meidän vapahtajamme, hän itse tulee. Hän koskettaa ja parantaa sinun sisintä. Antaa myös täyden armonsa ja avun siihen prosessiin, mitä sinä tarvitset. Mitä se ikinä onkaan. Yhdy tähän, rukoillaan yhdessä. Hän lupaa, että sitä, joka hänen loskuksensa tulee, hän ei aja pois. Siihen saat uskoa, kun yhdessä nyt käymme tässä rukoukseen. Kiitos rakas Jeesus, että me saamme tässä hetkessä tuoda sinun eteesi yhdessä tämän lähimmäisen, joka kokee todella syvää kipua ja elämässä on tapahtunut jotain todella vaikeaa. Herra, me tahdomme kantaa hänet sinun eteesi. Jeesus, sinä olet ristillä verelläsi sovittanut kaikki synnit ja sinä välität, sinä armahdat. Ja me pyydämme, tule pyhässä hengessä ja ole hänen sydämessä. Hänen, joka nyt juuri sanoo, tule Jeesus. Kiitos Herra, että sinä olet jo kuullut häntä. Ja me pyydämme, että hellästi rakkaudella siunaat häntä. Autat häntä saamaan sen avun ja tuen, minkä hän elämänsä tarvitsee. Herra, pyydän, että siunaat hänen elämänsä jokaista päivää ja olet joka hetki hänen kanssaan. Ystävä, Jeesuksen nimessä ja veressä saat uskoa kaikki sinun syntisi on annettu anteeksi. Herramme Jeesuksen, Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen siunaava osallisuus olkoon sinun kanssasi. Ja sulasta armosta saat tämän vastaanottaa. Kiität vaan Jeesusta. Kiitos Herra Jeesus, että me saadaan myöskin rukoilla sitä ihmettä meidän sydämemme, että kun me olemme meidän lähimmäisen rinnalla, niin sinä itse olet siinä joka kerta johdattamassa. Niin, että tuo lähimmäinen saa kokea meidän vajavaisten ihmisten kautta jotakin sinun rakkaudestasi. Aamen. Ja askel askeleelta tästä edetään. Nyt mentiin siihen, että miten voisi syntyä yhteys, miten voimme päästä alkuun siinä. Se avaa mahdollisuuden sitten monenlaiseen auttamiseen. Tule mukaan tälle matkalle. Opetellaan yhdessä. Ja ole siunattu. Moi.